Well, if something is green wood, then this one is. I just chopped it down about 2 hours ago. It was growing there in a corner of my shop, and now it is here. It's been about a year since I did anything like this, but that time the size was a little bit smaller. Something like this. A matter of fact, I'm gonna make from this normally firewood something like this one, but a little bit bigger, a flower pot for my wife. And so that is what this video is about. Then I had earlier last year an issue with a bigger piece of wood. This is birch. And actually this is a part that was growing on the side of the birch. I don't remember the name for in English for this one. And I did not get it in total balance, naturally. And what I did the best I could do on the lowest RPM. And in this case it's 500, and at 500 was way too much to start working on that piece. So what did happen? The legs on my lathe, they are not cast iron or anything like that. I will trim this for a moment. So you will see that the legs are of a sheet of metal, and the metal is not that thick. I don't think I'm gonna measure it. It's a 1.6 millimeters. Yes, it's 1.6 millimeters. And when I was turning that big chunk of wood, I got a vibration on this one. And what it did, before that, the legs was, well, one could say rigid, whatever that is. But since that, even a small variation of the central line here, whatever, the balance is not 100% perfect, the leg starts vibrating. And this one now is as true as it can be. And let's see. And you will see the whole leg is vibrating. And you can understand any wood turner. That's not a good issue. That's not a good thing at all. So, before I start really turning again, I need to do something on this issue. Absolutely. Joten tässä nyt aloitettiin vähän sorvausta ja tässä on haapa. Kaadan pari puuta tuosta pihalta tuon pajan kulmalta. Mä oon sitä jo hieman miettinyt muutaman vuoden ajan, että 3-2 on liikaa ja ne on aina kasvaneet. Ja nyt koska siihen tuli tuo laajennus, niin se on aika lähellä sitä laajennuksen kulmaa, ainakin yksi, ja sitten nyt tivuttaa ne lehdet sinne ja niin poispäin. Niin se haapa kaatui noin pari tuntia sitten, jos niin kuin sanotaan englanniksi greenwood eli märkä puu, niin tämä jos mikä on märkä. Tosi se ei ole niin täynnä vettä kuin se olisi muutaman viikon päästä, kun se alkaa imemään maasta. Olen nyt vetässyt tämän pyöreäksi. Tämä pitäisi olla nyt niin tasapainossa kuin olla ja pitää. Ja mitä tulen tekemään tästä? Niin on tällainen. No, tämä tosin on pikari.
mutta niin tästä on hieman isompi. Eukolle kukka, vaasi, ruukku, pikari, mikä se nyt onkaan. Ja reikä läpi, että jos siellä on vettä, niin se vesi valuu läpi, että se jää kellumaan sinne sisälle. Mutta tätä nyt, kun mä sorvasin tässä, niin huomasin, että noilla pienemmillä terillä, niin sorvaus ei oikein onnistu. Ja syy on se, että tämä sorvi heiluu. Ja tosiaan aikaisemmin olen sanonut, että mulla on tuollainen iso pahka, jonka tuossa viime vuonna laitoin tähän. Ja yritin ruveta sitä työstämään, niin 500 kierrosta sorvissa oli liikaa. Niin se rupesi nytkyttää ja heittelee ja se loppui siihen, mutta se kadotti nämä jalat, mitkä on läkkipeltiä tuossa 1,6 milliä juuri katsoin, niin ne on menettänyt jäykkyytensä. Ja ne väpättää. Vaikka periaatteessa tämä on oksaton puu, tämä massa on täysin ok. Tämä on pyöristetty, niin tässä ei pitäisi olla mitään epäkeskoa heittoa. Mutta kun mä laitan sormin käyntiin, niin se on sorvirunko, kun heikuu tässä jalkojen päällä. Sitä voit miettiä syytä, että minkä takia, mutta ehkä tässä puumassassa niin on sitten jossain vähän kovempaa sivussa kuin toisella puolella, mutta ei niin paljon, että tämä sorvi pitäisi väpätellä. Joten kun se väpättää, niin toki tämä talkkatuki on kiinni tuossa sorvissa, mutta sitten huolimatta, niin ei tästä sorvauksesta oikein tule mitään hienomaista sorvauksesta, ainakaan tällaisella isommalla kappaleella. Joten lähdetäänpäs tupakalle ja mietitään tästä eteenpäin, mutta ennen kuin ruvetaan todella sorvaamaan nyt taas tässä puupajassa, kun käsi alkaa olla kunnossa, niin tarvitsee tehdä jotain, että pääsee eroon tästä heitoista. Ruvetaan miettimään. Ja jos ei muuta auta, niin otetaan neuvonantavia. Tälleen kurren puupajasta nyt ja edetään tästä sitten sopivassa tilaisuuden tulleen. Joten mitä tässä sitten päätin tehdä oli, kun kävin kirkolla eli Juvalla, niin poikkesin Agrimarketissa katselemassa mitä sieltä löytyy ja lopputuloksena oli sitten lekaharkot. No pituudeltaan vähän liian pitkät, mutta muuten aivan sopivat. Pari säkkiä betonia ja raudat ja sitten alan tekemään siihen kunnon petiä. Ja siitähän tulee tietenkin sitten video, joten katsotaan ja testaillaan sen jälkeen, miten jäykkänä se sorvi pysyy. Sen pitäisi pysyä, mutta sehän näkee sitten. Joten kiitos ja odottakaa uutta videota.